No niin, tervetuloa jälleen Fransan Soki Manager kolmosen pariin. Toivottavasti tuo pyykkikone ei liikaa tukkuu taustalta. Ollaan nyt 95 tynkäkauden alussa. Tässä on vielä harjoitusotteluita ennen sitä. Tämä on kausi, kun mä aloin seuraamaan NHL ja tulin Sanhosen faniksi. Se hyvä puoli tästä työsulusta oli, että pelaajat on ehtinyt sopeutua joukkueeseen paremmin. Suurin osa on parantanut. Hyvä. Nyt pitää sitten katsoa, että ketä sitä pudotetaan. Mutta Myllys on tippunut vain puoleen tähteen. Taitaa olla, että Myllys saa lähteä farmiin. Tai sitten ei vielä. Antaa Myllyksen olla nyt siellä toistaiseksi kakkosena. Yksi puolustaja olisi hyvä tiputtaa. Kaksi hyökkääjää tuputetaan. Uusia kautenaan tippunut yhteen tähteen. Tuon oikea määrä pelaajia. Aika paljon vasenttereitä ylhäällä. Eiköhän niitä siitä siirry pikkuhiljaa laitahyökkääjiksi. Missä on joku puolusta tähtäjä joo. Saaro on kans puolitoista tähtäjä. Mitähän me näillä lähdetään tähän kauteen. Vitmi, Koivu, Lehtinen, Mudin, Salivan, Allu, Rempäri, Eriksson, Otkers, Broos, Petrovitski, Hörkats, Musolin, Sitnik, Salei, Kasparaitis, Kiprusus, Kaets. Sepp Häket maalissa. 7-2 voitto. Vitni teki ekan maale. Kristi, Vitni, Pros, Eriksson, Vitni, Kmudi, Eriksson. Vitnille hattuten. Toni Hörkats on nyt parempi right winginä. Mihal Pros left winginä.
Seispa, kohteri 8 kuukautta sivussa. Vancouver 7-0 voitto. Whitney Koivu, Osoitis Moodin Sydney Koivu, Kasparaitis. Forsberg teki 5 vuoden jatkosopimuksen Philadelphia. Edmonton vastassa 3-0 voitto. Remberg, Otgers, Kasparaitis. Whitney on 4 päivää sivussa. Quebec vastassa 3-6 tappio. Ramenski, Sandin, Lindsay, Mudin, Whitney, Glenn Fallon, Lindros. Kolme peliä vielä harjoituskatto jäljellä. Trade, Troy Crowder, Anaheimi, Craig Simpson ja Matt Johnson Tampaa. Pittsburgh vastassa 4-3 tappio. Stevens, Bremberg, Jakri, Eriksson, Pallun, Lemieux. Yrkäts on parempi right winginä. Glenn Wesley 4 kuukautta sivussa. Dallas vastassa 5-2 voitto. Mudin, Kat, Remberg, Koivu, Otgers, Whitney, Mätte. Sano Donnell 6 kuukautta sivussa. Whitney on kunnossa. Islanders vastassa 3-0 tappio. Palfi, King, Verenka. Se oli viimeinen harjoituspeli. Erik Lindros 5 vuoden jatkosopimus Quebeci. Season preview. Suosikit Pittsburgh, Quebec, Detroit. Mustahevonen Philadelphia. Parhaat hyökkäjät Lemieux, Lindros, Forsberg. Puolustajat Lidström, Ford ja Chelios. Maalivahdit Brodeur, Hasek ja Rua. Ja kausi alkaa St. Louisia vastaan. No, Chris Osku on kyllä maalivahtina. 4-0 voitto. Hyvä aloitus kaudella. Osolies teki kaudeltaan maali. Whitney, Petrovitski ja Koivu teki ottelun muut maalit. Jeff Hackett piti nolla peli. Todd Marchand 11 kuukautta sivussa. Mario Lemieux 750 syöttöä täyteen.
Toronto vastassa. Joo, Nikola Hakiburg maalissa. 5-2 voitto. Lehtinen, Whitney, Hannan, Hörkats. Whitney, Hörkats. La Pointe. Hei, Whitney, 5 kuukautta sivussa. Tuo oli paha. Kolebus 3 kahteen otteluun ja sitten loppukausi taas mennä siihen. IR-listalle Whitney. Jassini maaliputki 5 peliä. Anaheim erotti päävalmentaja ja Alex Imaimi. Brent Millet on uusi päävalmentaja. Eläne teki 3+2 Anaheimia vastaan. Ian Kennedy 750 peliä täyteen. Pavel Fure 2 kuukautta sivussa. Winnipeg vastassa. 6-1 voitto. Selänne, Koivu, Prempäri, Mudin. Mudin, Sale, Prempäri. Mario Lemieux 3 viikkoa sivussa. Jeff Cortenaa 750 peliä täyteen. Downtown Goal 9 kuukautta sivussa. Dallas vastassa. 4-3 voitto. Koivu, Prempäri, Demitra, Fellows, Duhen, Prempäri, Mudi. Jeff Cortenaa 600 pistettä täyteen. Chicago 4-1 voitto. Osolins, Eriksson, Osolins, McAmmon, Prempäri. Prempärille jo 5 maalia. Hyvä tulokas kautta pelaa. Mutta Ruslassa alle 8 kuukautta sivussa. Hettoa loukkaantumisia. Dirk Graham 750 peliä täyteen. Ja vielä tarpeeksi pelaajia ylhäällä. Josef Stümpel, 8 peliä syöttöputki. Samoin kuten Derek Kingillä. Erik Lindrosin pisteputki 12 peliä. Aika moni on kehittynyt hyvin. Brady, Shelton Kennedy, Florida, Ian Herbers, Anaheim. Se on mulle 400 maalia täyteen. Mike Modano teki 3 vuoden jatkosopimuksen Dallasiin. Katsotaanpas. Tulla ykkösenä divisioonassa 5 ottelua, 5 voittoa. Konferenssissa ollaan kakkosena. Detroitilla on 2 ottelua enemmän. Liigassa kolmantena. Selänne johtaa maalipörssiä ja pistepörssiä. Patrick Kremper jo viidentenä
maalit pörssissä ja Koivu syöttöpörssissä viidentenä. Osoli silloin kans seitsemän syöttöä. Koivu ja Osoli on 10. pisteessä. Äketillä ja Sidarkiewiczillä on eniten voittoja. Koblilla paras maalikeskiarvo. Paris Dufusilla paras torjuntaprosentti. Nollapeliä on yhden pelannut aika moni. Kai pelannut enempää. Sidarkiewicz on pelannut eniten pelejä. Dallas vastassa 1-0 voitto. Lehtinen teki ainoa maali. Äketti pelasi 0. Stumppeli syöttö 9 peliä. Lindrussi pisteputki 13 peliä. Derek Ingi syöttöputki katkes. Kaikki pelaajat on melkein valmiit sopeutuu. Ei taas kyllä. Mikael Rempäri teki 2 vuoden jatkosopimuksen Philadelphiaan. Winnipeg 1-7 tappio, kauden eka tappio. Draper, Osolins, Katsak, Barnes, Housley, Steel, Katsak, Barnes. Marko Kirkkyrusov päivästä päivään poissa. Toni Hörgats on nyt left wingi. Mutta nyt pitää nostaa joku puolustaja ylös. Isanek, Settler, Smolek. Sitten Radin Isanek ylös. Stympelin syöttöputki 10 peliä. Sein Makuun palasi 7 sarjan 50 pelissä. Lindrosin pisteputki 14 peliä. Ryan Bellows sai 900 pistettä täyteen. Lindrosin pisteputki nyt jo 15 peliä. Toronto vastassa 2-1 voitto. Lehtinen, Koivu, Sakko. Steve Duchen 4 kuukautta sivussa. Detroit vastassa. 5-3 voitto. Kaets, Iserman, Falluun, Otkers, Westbaert, Bremberg, Shepard, Bremberg. Stympelin syöttöputki katkes. Samoin Lindrussin pisteputki. Lempäri päivästä päivään poissa. Selänteen pisteputki 12 peliä. Edmonton vastassa. 8-3 voitto. McIver. Ehtinen, Eriksson, Bremberg. Ehtinen, Mudin, Messier, Brown, Sullivan, Kasparaitis ja Kisio. Kiprusov pääsi täysin harjoittelemaan.
Jeremy Roenick 3 vuoden jatkosopimus Chicago. Trentai Shanahan teki jatkosopimuksen saat luvuisia. Katsotaan kuinka pitkä. Vuoteen 2003. 8 vuotta. Oho. Sehän oli pitkä sopimus. Vancouver 5-0 voitto. Lehtinen pallon koivu. Lehtinen koivu. Oli Haketille taas 0 peli. Dmitri Stashenko. Stenko 3 kuukautta sivussa. Eli Ferraro 600 pistettä täyteen. Steve Sias on 500 peliä täyteen. Selänteen pisteputki katkes. Mike Gardner 1200 pistettä täyteen. Kypros on kohta kunnossa. Vancouver vastassa. 2-2 tasapeli. Oksiutta palluun. Lehtinen Ronni. Selänne 3 plus 1 Detroitia vastaan. Brent Gilchrist 5 kuukautta sivussa. Los Angeles vastassa. 4-2 voitto. Alfredson, Kaskaraitis, Kaes. Eriksson, Bremberg. Kiprusov melkein kuulossa. Anaheim vastassa. 6-1 voitto. Alatalo, Ozolin, Pisanek. Koivu kisi jo, koivu. Koivu teki 3 plus 1. Kiprosopo kunnossa. Sergei Fyodorov 3 vuoden jatkosopimus Detroittiin. Theo Fleury peräti 7 vuoden jatkosopimus Kalkariin. Chicago 3-2 voittus. Meet McAmmond, Eriksson Koivu ja Petrovitski jatkoaika maali. Kelly Kisi oli parempi leftinginä. Gary Suter 600 pistettä täyteen. Trade. Craig Mooney Floridaa. Alexander Zurich ottavaa. Et se tulla ollenkaan, millä paikalla se pelaa. Se ei osaa pelata millään paikalla. Millähän paikalla sitten on pelannut? 4 peliä sillä kuitenkin. Louis. 1-4 tappio. Koivu, Shanahan, Dowling, Hall, Rafalski. Rafalski näköjään pelaa Louisissa. Hartford erotti päävalmentaja Rob Arnoldi. Mitchell Messa on uusi päävalmentaja. Calgary vastassa.
5-2 voitto, Suter, Eriksson, Ruhkin, Koivu, Broos, Koivu, Kiprusov. Sen kors on 13 kuukautta sivussa. Pitkä loukkaantuminen. Vancouver. 3-2 tappio. Lindén, Petrovitski, Kortula. McCarthy, Moody. Kari Kurri, 1200 pistettä täyteen. Craig Peru pelasi 500 pelissä. Vancouver taas vastassa. 3-0 voitto. Pallu, Lehtinen, Prempäri. Häketille taas 0 peli. Aika moni on taas kehittynyt. Muutama on kyllä nyt taaksekin päin. Treidi. Aikoo 3. Tampaan. Ruslan Paturšin Floridaa. Ron Francis kuukauden pelaaja ja Tom Barrasso kuukauden maalevahti. Pittsburghkin meni palkinnot. Johdetaan divisioonaa. Johdetaan konferenssia. Ja johdetaan liigaa, eli aika hyvin on alkanut kausi. Selänteellä eniten maaleja. Koivuu 3. maalipörssissä. Samoin pistepörssissä. Ja se on 6. myös syöttöpörssissä. Kun tulisi 4. Messieri on hetkinen. No Messierin pisteet ei kyllä voi olla oikein. Se on 24 pistettä tällä kaudella. Katsotaan, jos korjaa se tuohon. Joo, nyt se korjas. Koivu nousi 2. Selänne johtaa pistepörssiä. Koivulla paras plus miinus. Äketillä eniten voittoja. Parasolla paras maalikeskiarvo ja torjuntaprosentti. Parasolla ja Häketillä eniten nollapelejä. Häket on pelannut eniten. Great Sakkes Outstanding Save. Niin. Todella tyytyväisiä on. Sieltä ollakin. Toronto. 3-3 tasapeli. Saakko Salivan Nordström. Perre out. Lehtinen Koivu. John Sutter. 750 peliä täyteen. Kaikki pelaajat on kohta täysin sopeutunut. Winnipeg. 3-4 tappio. Selänne, Virta, Kätsä. Lehtinen, Falluun, Osovins. Reiti, Greg Smith ja Troy Crowther Tampaa. Jeff Buchanan ja Garrett Burnett Anaheimiin. Crowther treidattiin takaisin Tampaa. Se treidattiin aiempi tällä kaudella Anaheimiin. Tampasta. Steve Thomas sai 300 maalia täyteen. Kyötan Duhén pelasi 1000 NHL-pelissä. Reiti, Bert Robertson ja Andre Pajette ja Anaheimi.
Rick Sutter ja Trevor Simin oikeudet Tampaa. Edmonton 7-3 voitto. Sidney, Messier, Koivu, Murphy, Brembäri, Bright, Koivu, Kaets, Koivu. Koivu 3+1. Kurri pelasi 1000 pelinsä. Derek King 500 peliä. Gary Suter loukkaantuu. Brady, Pat Flatley Tampaan ja Ronnie Sandin Florida. Michael Lalori ja Sylvain Bluin Anaheimiin. Jody Hall ja Garrett Burnett Ottawa. John Leclerc ei maaliputki 5 peliä. Aaron Cave 4 kuukautta sivussa. Mario Roberge ja Garrett Burnett Anaheimiin. Burnett ei kauan siellä ole tossa viihtynyt. Jere Karalahti ja Sylvain Bluen Ottawa. Karalahtikin on päässyt pelaamaan jo yhden pelin. Trade deadline on perinpäivänä päästä. Toronto 2-1 voitto. Malaho, Gross, Brembäri. Edmonton 3-1 voitto. Koivu, Lehtinen, Koivu, Manson. Tuo Fontaineen syöttöputki 8 peliä. Joe Cocur pelasi 500 pelissä. Kalkarin vastassa 2-1 voitto. Manderville, Kaets, Lehtinen. Fontaneen syöttöputki 9 peliä. Trade deadline on tänään. Ei vissiin tullut treidejä. Chicago vastassa. 2-1 tappio, Fedyk, McAmmon, Lehtinen. Steve Larmeida pelasi 1000 peliä siinä pelissä. Ron Francis 750 syöttöä, Thomas Sandström 750 peliä. Anaheim vastassa 5-3 voitto. Ozolins, Allison, Sidney, Kovalenko, Brembäri, Mudin, Wilson, Sidney. Tässä vielä ihan reilusti pelejä vielä. Fontaine syöttöputki katkes. Se toukkuu asti tämä runkosarja tänä vuonna. Los Angeles 4-1 voitto. Kasparaitis, Cruz, Hörgats, Ozolins, Hörgats. Kevin Dineen 750 peliä. Jaromir Jagr 3 vuoden jatkosopimus Pittsburghiin.
Rosi taas vastassa. 2-1 tappio. Booker, Blake, Mike Sullivan. Medvedin maaliputki 5 peliä. Winnipeg 3-2 voitto. Koivu, Katsak, Mudin, Rempäri, Susinski. Koivu 5 päivää sivussa. Kyllä siinä vielä on tarpeet pelaajia. Scott Young 500 peliä. Petteri Lehtvedi maaliputki 6 peliä. St. Louis 4-3 voitto. Kassias, Pallu, Egeland, Rempäri, Petrovitski, Bobat, Eriksson. Tiimä Gammont 5 kuukautta sivussa. Nedvedin maaliputki 7 peliä. Tässä on kehitystä tapahtunut. Erik Lindros, kuukauden pelaaja. Keith Hebert, kuukauden maalivahti. Johdetaan divisioonaa. Johdetaan konferenssia. Liigassa kolmantena. Quebecin ja Philadelphian jälkeen. Peter Nedved ja Teemu Selänne johtaa maalipörssiä. Erik Lindros ja Peter Forsberg yhdistä pörssiä. Koivu kolmantena. Seth Hackettillä ja Ron Tuknutilla ei tee voittoja. Paras olla paras maalikeskiarvo. Gi Hebertillä paras torjuntaprosentti. Paras olla eniten nolla pelejä. Hackett on pelannut eniten. Sue Murphy 500 peliä täyteen. Joukkokorras on tyytyväinen. Onahen vastassa. 5-1 voitto. Lehtinen, Mudin, Koivu, Millen, Osolins, Koivu. Päät valluun päivästä päivään sivussa. 1-2 viikkoa. Päät Elinou 500 peliä täyteen. Tänne pitäisi oikeastaan jo nostaa joku. Nazar on jo 2,5 tähteä. Hyvin kehittynyt. Nostetaan ylös. Erellä on tippunut 1 tähteen. Tässä pelaa 13 peliä tällä kaudella. Cesarelli 1000 peliä täyteen. Melkein kaikki on täysin sopeutunut. Mokilnin maaliputki 5 peliä. Browning sai 600 pistettä täyteen. Detroit vastassa. Kolmen olla voitto. Kiprusov, Osolies, Lehtinen. Se oli Häketille taas nolla peli.
Toni Hörkats on nyt oikea laita hyökkääjä. Se pystyy pelata jokaista hyökkäyspaikkaa. Hyvä, että on toi monipuolinen pelaaja. Koivu on kunnossa. Edmont on vastassa. 10-0 voitto. Otgers, Nazarov, Hörkas, Osolis, Bremberg, Koivu, Kaets, Koivu, Lehtinen. Koivu, Kaapus 1. Big Zombo 500 pistettä täyteen. Kari ja päivästä päivään sivussa. Top Potker 750 peliä täyteen. Edmonton taas vastassa. 5-4 voitto. Lehtinen, MacIver, Brown, Hörkats, Messier, Sullivan, Bros. Viini, Prempäri. Kolkari vastassa. 2-3 tappio. Reichel, Robert, Lehtinen, Hörkats. Ja Gilmour teki jatkoajalla. Peri Perensa on taas 500 pelinsä. Lehtisen maaliputki 5 peliä. Korvilla taas sivussa. Lindenin maaliputki 5 peliä. Edvedin pisteputki 12 peliä. Halluun tuoko takaisin. Chicago vastassa. 5-2 voitto. Pallo, Gravsu, Petrovic, Kozlov, Nazarov, Kiprusov, Moody. Ryan Leeds 500 peliä. Teki 3-1 siinä 500 pelissä. Detroit. 2-3 tappi. Osolis, York, Seppar, Otgers, Kevin Miller. Niin, 82 viikkoa sivussa. Se on tarpeeksi puolustuksia hyvin. Medvedin pisteputki 13 peliä. Ryan Bradley 7 kuukautta sivussa. Uddale 500 peliä. Medvedin pisteputki 14 peliä. Pallu on melkein täysin kunnossa. Los Angeles vastassa. 7-1 voitto. Bremberg, Moore, Arnold, Osolins, Lehtinen, Osolins, Bremberg, Moore. Koivulle 4 syöttöä. Otetaanko sitten insurilistaa. Sehän ei ole vieläkin siis kuinka pitkään ollut. David, niin 2-3 kuukautta. Nedvedin pisteputki, ei kun Forsbergin pisteputki 12 peliä. Pat Pallun on taas kunnossa. Anaheim.
Polvi startti Edinyk Kovalenko Elinyk Svoboda Koivu Kovalenko Sitnik Prempari. Edvardin pisteputki 15 peliä. Forsbergin pisteputki 13 peliä. Nedvedin pisteputki päättyi. Dallas 2-2 tasapeli. Wagner, Matvitsuk, Eriksson, Hudiin. Chris Elios 750 peliä täyteen. Forsbergin pisteputki 14 peliä. Felix on vähän 7 kuukautta sivussa. Forsbergin pisteputki 15 peliä. Detroit vastassa. 1-1 tasapeli. Rimeo ja Salivan maalintekijät. Forsbergin pisteputki 16 peliä. Teppo Numminen taas 500 pelissä. Kalkari. 4-3 tappio. Mäkinni, Strback, Fleury. Kolesar, Moody. Örkats, Moody. Jeremy Rowley 3 viikkoa sivussa. Trevor Linden taas 500 pelissä. Anaheim taas vastassa. 4-0 voitto. Eriksson, Lehtinen, Salivan, Hörkats. Se oli Häketille taas 0 peli. Forsbergin pisteputki 17 peliä. Dampuussa 600 pistettä täyteen. Los Angeles 6-3 voitto. Lehtinen, Gretzky, Osolies, Arnold, Sompo, Falluun, Koivu, Osolies, Lehtinen. Forsbergin pisteputki päättyy. John McLean 3 kuukautta sivussa päivästä päivää. Boston erotti päävalmentaja ja Fred Whitemani ja Matt Lavrens on uusi Bostonin päävalmentaja. Lemieux pisteputki 12 peliä. Kinkaits pääsee taas harjoittamaan täysillä. St. Louis vastassa. 2-2 tasapeli. Dowling, Prempari, Shanahan, Lehtinen. Lemieux pisteputki 13 peliä. Big Talk Head 600 pistettä täyteen. Kaitso on kohta kunnossa. Taas on kehitetty. Kelly Fisio 10 päivää sivussa. Marjo Lemieux kuukauden pelaaja. Ron Tuknut kuukauden maalivahti. Johdetaan divisioonaa. Konferenssia. Liigassa 3. Selänne johtaa maalipörssiä, Forsberg-pistepörssiä. Tuknutilla eniten voittoja. Paras olla paras maalikeskiarvo ja torjuntaprosentti. Paketilla ja Heverkillä eniten 0 pelejä. Paket on pelannut eniten.
Mutta kun tässä on kaksi peliä vielä runkosarjaa jäljellä. Mennään nämä nyt tässä vielä. Dallas 6-0 tappio. Modano, Tuchel, Buckner, Donovan, Kennedy. Koivupäivästä päivää 6 päivää sivussa. Kurri 4 syöttöä Postumia vastaan. Selänne 1+4 Sikakoa vastaan. Dave Ellen 750 peliä täyteen. Johtoporras on edelleen tyytyväinen. Murra Grave 750 peliä täyteen. Emi on pisteputki 14 peliä. Runkosarjan viimeinen peli Vancouveria vastaan. 5-4 voitto. Prembäri, Lehtinen, Roos. Ronger, Ronning, Myrvot, Kortaa, Zipnik. Jatkojalla palluu. Ratkaasi. Hän teki kolmannen sers maaleja. Emi on pisteputki 15 peliä ja Kaats on melkein kunnossa. Tuo runkosarja on saatu päätökseen. Voitettiin divisioona, voitettiin konferenssi. Liigas oltiin kakkosia Quebecin jälkeen. Selänne voitti maalipörssiin, Koivu oli seitsemäntenä. Forsbergillä ja Osoliessilla eniten syöttöjä, Koivu neljäntenä. Selänne voitti pistepörssi, Koivu neljäntenä. Rempärillä oli toisikseen se ylivoimamaaleja. Ron Tuknutilla eniten voittuja hake toisena. Parasolla paras maalikeskiarvo, Hebertillä paras torjuntaprosentti. Hebertillä eniten nollapelejä. Paras ja Hake toisena. Hake pelasi eniten. Mä taidan jättää tämän tältä kertaa. Tähän ensi kerralla sitten pudotuspelejä. Kiitos jos jaksoitte katsoa ja nähdään taas.